Tämän viimeisen osion aihe on sydämen yhteys toinen toisiimme. Ja niin kuin David jo viittasi, niin hän jakaa tähän alkuun. Ole hyvä. This matter of the heart is so very important. Tämä koko sydänasia on niin valtavan tärkeä. How much the heart wants to speak to us. Kuinka paljon meidän sydämemme haluaa puhua meille. Communicate thoughts and emotions. Puhua ajatuksia ja tunteita. The Bible says Raamattu sanoo, that the heart is sick. että se sydän on sairas. Sydän on petollinen. Sydän on kaikkea petollisempi. And is desperately sick. Ja sen tähden sairas. Who can understand it? Kuka voi ymmärtää sitä? Jeremia 17:9. Back 3 years ago, 3 vuotta sitten I was preparing for a long distance bike ride because I love sports and I love athletics. olin valmistautumassa sellaiseen pitkään pyörälenkkiin. Olen aina ollut urheilullinen ja hyvin. Used to be a coach, a sports coach. Olin myös yhdeltä ammatiltani urheiluvalmentaja. So I've always prided myself in being physically fit. Olen aina ollut ylpeä siitä, että olen kovassa kunnossa. So I was preparing for an 80-kilometer bike ride. Ja niinpä siinä valmistauduin 80 kilometrin pyörälenkkiin. One day I rode a bike about half a kilometer. Eräänä päivänä sitten olin päässyt 0,5 kilometriä kotoa pyörällä. And something hit my chest. Ja jokin iski tänne. I got off my bike, I was dizzy, I felt nauseated. Nousin siitä pyörän selästä pois ja minua huimasi ja oksetti. Enkä tiennyt, mistä on kysymys. I didn't say anything to Ulla because she was getting ready to go to Asia for 6 weeks. Nice going. En sanonut Ullalle mitään, koska Ulla oli valmistautumassa Aasiaan lähtöön 6 viikoksi. And that was by mutual agreement. Ja me She olimme wasn't leaving me. sen jo sopineet. Ei ollut kysymys siitä, että Ulla hylkäsi minut, vaan se oli jo sovittu juttu. But inside of me I wasn't feeling right and I knew it. Mutta siis omassa kehossani tiesin, että en ole kunnossa. So the 6 weeks she was gone, I was just struggling to just move along. Ne 6 viikkoa, kun Ulla oli pois, olivat minulle Well, vaikeita. fast forward, when Ulla came back, Kun Ulla sitten tuli takaisin, one night we were watching television, she looked over and she said, "You're not well, we need to go to the hospital." eräänä iltana siinä meillä oli televisio auki ja Ulla katsoi minua ja sanoi, että nyt ei ole kaikki kunnossa, nyt pitää lähteä lääkäriin. And that started a journey, and come to find out I had some heart problems. Ja siitä alkoi matka, ja se matka osoitti minulle, että minulla oli sydämessä And I've had sairaus. some different heart procedures to try to help. Minulle on tehty monenlaista sen jälkeen. But early on, when I was first suffering with whatever it was, Mutta silloin ihan alkupäivinä, kun tämä sydämen sairaus antoi itsensä ilmi, many days it would be hard for me to even get out of bed. monta päivää meni niin, että oli vaikea päästä sängystä ylös. And that's not me. I love getting up and I love getting going. Ja tuo ei kuvaa minua. Minä olen ihminen, joka nousee ylös ja menee It eteenpäin. would be hard for me to get from where Mala's sitting to here to go to the toilet. And Minun oli vaikea päästä siis, missä Malla istuu tuossa, tulla tähän ja mennä tällainen matka vessaan. But one day, Mutta eräänä päivänä the Holy Spirit reminded me Jumalan pyhä henki muistutti minua of this time in the Apostle Paul's life, apostoli Paavalin elämästä. when something the Bible says was a thorn in his flesh. Raamattu puhuu siitä, kuinka Paavalilla oli pistin He had lihassa. this conversation with Jesus in the heavenly Ja place sitten Paavali puhui Jeesuksen kanssa siitä pistimestä. and pleaded with God 3 times to take this Pyytämällä whatever it was pyysi from 3 kertaa, että Jumala ottaisi pois sen, mikä se pistin him. But olikaan. God's words were, Jumalan viesti oli, "My grace is sufficient. minun armoni riittää My power sinulle. is made perfect in weakness." Minun voimani on täydellinen sinun I heikkoudessasi. can't tell you how many times around the world I taught that, but now I was being taught. Olin niin monta kertaa ympäri maailman puhunut tästä asiasta, ja nyt sitä opetettiin minulle.
It was God's time to teach me about a deep truth about dependence on Him. Jumala halusi opettaa minulle jotain siitä, kuinka riippuvainen olen hänestä. My grace is sufficient. Minun armoni riittää Sometimes I sinulle. felt like it was only 5 minutes that I felt strong enough to keep going. Joskus tuntui siltä, että minulla on voimaa vain seuraavalle 5 minuutille. But other times when I just said, thank you for your grace, which is sufficient. Mutta kiitin häntä siitä, että hänen armonsa riitti siihen Next 5 thing I know, 2 or minuuttiin. 3 hours would have passed. Ja sitten kun katsoin kelloa, niin huomasin, että 2-3 tuntia oli mennyt. So God was teaching me, I'm sure like He has taught many Ja of you. niinpä Jumala opetti minua. Uskon, että hän on opettanut montaa teitä samalla tavalla. And in the midst of physical difficulties, Fyysisten vaikeuksien keskellä. we can learn so very much from Almighty Me God. voimme oppia niin paljon But kaikkivaltialta then Jumalalta. something else happened. Mutta sitten tapahtui myös jotain muuta. And we know that we're physical beings, but we're also spiritual. Me tiedämme, että me olemme fyysisiä olentoja, mutta myös hengellisiä. One day early in the morning, I was having a cup of coffee there Eräänä aamuna, kun siinä join kahvia, and still struggling physically within my heart. ja edelleenkin se minun sydämeni aiheutti minulle hankaluuksia. Then the Holy Spirit said, Jumalan pyhä henki sanoi, you have anger against a brother, sinulla on sydämessäsi vihaa veljeä and you kohtaan, need to call him. ja sinun pitäisi soittaa sille veljelle. Brother I hadn't seen for 3 years. Finished En that. ollut nähnyt tätä suomalaista veljeä useampaan vuoteen. And I knew God was saying, you need to Tiesin, do that että now. Jumala sanoi, soita sille veljelle nyt. I had lost contact with him, but I found his number somewhere. Olin hukannut hänen yhteystietonsa, mutta sain tämän miehen numeron. So I called him, Soitin hänelle and he said, how did you get my number? ja hän kysyi, mistä sinä sait minun numeroni. And we talked a minute, and I said, Me "The Lord puhuimme wants me to hetken come and ja talk." sanoin siinä hänelle, että Jumala haluaa, että minä tulen puhumaan He sinun said, I don't kanssasi. have time. Hän sanoi, että ei minulla ole sinulle aikaa. And that's as far as it has gone. Now, Tuo keskustelu ei koskaan mennyt tätä pidemmälle, but the point was, God had put it on my heart to make a step toward mutta se, reconciliation. mikä siinä oli keskeistä, oli, että Jumala puhui minulle, ota askel sitä kohden, että voit puhua tämän veljen kanssa, jota kohtaan sinulla on viha. God wasn't through with me, even though I wasn't feeling good physically. He had other things He wanted to communicate. Jumala ei ollut vielä saattanut työtään päätökseen minun elämässäni, ja niinpä niiden fyysisten vaikeuksien keskellä Jumala jatkoi työtään minussa. For as long as I can remember, Niin kauan kuin muistan, before I met Ulla, which was ennen 25 kuin years ago, tapasin Ullan 25 vuotta sitten, I've had a problem with anger. minulla on ollut vihan kanssa vaikeuksia. It's not been an abusive anger where I've ever struck anybody. Ei se ole ollut sellainen hyökkäävä viha, jossa minä löysin toista ihmistä vihassa, But nevertheless, it's been anger that's been hurtful to mutta others. se on ollut vihaa, joka on satuttanut toisia ihmisiä ympärilläni. But one day, it Eräänä reached a päivänä crisis point. se minun vihani jälleen pulpahti pintaan ja siitä seurasi kriisi minulle. And at that time, I knew that I could no longer call it, I'm just frustrated or Ja I'm tuossa irritated. hetkessä tiesin, että minä en voi enää kutsua sitä vihaani sanomalla, no minä olen ärtynyt tai minä olen To turhautunut. call it what it was. Mutta sitä piti kutsua oikealla nimellä. Viha oli vihaa. And I remember crying out for help. Muistan, kuinka itkin, että saisin And apua. the name was given to me of a man in Finland here, Sain nimen, erään suomalaisen miehen nimen, ammattilaisen. and I didn't know him, En tuntenut häntä, but I got his contact mutta information, sain hänen yhteystietonsa. and I sent him a text. Never expected Lähetin to get any answer. tälle miehelle tekstiviestin, en odottanut, että kuulisin 30 hänestä, minutes later, I get a text back. mutta puolen tunnin kuluttua sain häneltä viestin. He said, David, I don't usually see clients, Hän kirjoitti minulle, että David, en yleensä ota asiakkaita enää vastaan, but if you will come on this day at this time mutta jos to tulet Helsinki, tänä päivänä tähän aikaan Helsinkiin minua tapaamaan. so on that day at that time, Ja I niinpä went to Helsinki. tuona päivänä tuohon aikaan minä Went menin upstairs Helsinkiin to this, yläkertaan and I sat down. ja istuin hänen I toimistoonsa. said, David, tell me, Ja
Ja hän sanoi minulle, David, kerro minulle, mistä on kysymys. So I described the anger that Kuvailin tälle miehelle sitä vihaa, mikä minussa oli. he said, yes, David. Ja hän sanoi, David, ihan totta, kyllä sinulla on vihaa. But even more important, Mutta enemmän kuin vihaa, you have shame. sinulla on häpeää. And my mind was just Ja swimming. mieleni siinä oli hämmentynyt, että mitä häpeää. Of course maybe like all of you, I don't know, but we're ashamed that we did something wrong. Totta kai, meistä jokainen me olemme joskus häpeissämme siitä, että olemme tehneet And I'm jotain. sorry I did something wrong. Ja olemme pahoillamme, että teimme jotain. But this professional Väärää. said, no, David. Mutta tämä ammattilainen sanoi minulle, ei David, tämä ei You ole have a shame sellaista. that has been turned inward. Sinun häpeäsi on kääntynyt sinua vastaan. You are angry at yourself. Ja niinpä sinä olet vihainen itsellesi. You have the kind of shame that turns anger inward and punishes yourself. Se sinun häpeäsi ajaa sinua itse vihaan, itseäsi piiskaamaan. He said, of course it has an outward expression. Tämä mies sanoi, että totta kai sillä on niitä ulkoisia vaikutuksia sinun ympärilläsi. But David, you look at yourself as not being valuable, not being worthy. Mutta David, se tapa, jolla sinä katsot itseäsi, sinä sanot itsellesi, minä en riitä, minä en kelpaa, minä en ole sen arvoinen. Within 20 minutes of a meeting with this man, Olimme puhuneet parikymmentä minuuttia, I knew God was speaking ja to me. tiesin, It's like he was reading my mail. että Jumala puhui minulle, aivan niin kuin Jumala olisi avannut minun kirjeeni ja lukenut, mitä minä olin kirjoittanut. It took me all the way back to my childhood when I was growing up through school. Tämä vei minut sinne omaan lapsuuteeni, kouluikään. And I was my worst enemy, my own worst enemy. Ja ihan sieltä asti olen ollut itseni pahin vihollinen. This man gave me some materials to read that he had Tämä written a mies lot on. antoi minulle luettavaa, mitä hän oli itse kirjoittanut, And I began to see myself, Ja and I aloin began to see a way to nähdä grow itseäni, in health and mutta heal. aloin myös nähdä polkua, jonka kautta voisin parantua ja kasvaa. It started with a physical ailment, Tämä kaikki alkoi fyysisellä sydämen ongelmalla, but God has used this journey. mutta even Jumala today, on käyttänyt tätä matkaa, käyttää edelleen. as I've learned to listen to my heart. Kun olen opetellut kuuntelemaan omaa As I've sydäntäni, learned to listen when things begin to stir here that might be becoming angry. kun olen opetellut kuuntelemaan omaa sisintäni ja sitä, että jokin vaikuttaa minussa sitä, että alan vihastua. I've learned to say this to myself, time out. Olen oppinut sanomaan itselleni, nyt David, aikalisä. What's going on? What's making me? Mistä on kysymys? Mikä vaikuttaa tätä minussa? It doesn't take long Ei siihen kauaa mene, if we stop and kun ja take jos a quick assessment. me pysähdymme ja kysymme tätä I've itseltämme. learned to track my thoughts or listen to my thoughts coming in all the time. Olen opetellut kuuntelemaan niitä ajatuksia, mitä mielessäni on ja kuinka ne vaikuttavat minuun. And this heart that God has given us, this inner being, Tämä sydän, tämä sisäinen maailma, minkä Jumala on meihin luonut. the God who says, saw that we read earlier, the God who saw man's heart, it was only evil and all its Sama ways. Jumala, josta me luimme aiemmin, Jumala, joka näki ihmisen sydämen ja kuinka se oli kaiken aikaa ainoastaan pahaa. And he saw that, and his heart was grieved Ja kuinka because of what he ihmisen saw. sydän vaikutti Jumalan sydämeen ja Jumala tuli murheelliseksi sen myötä, mitä hän näki ihmisessä. That God who loves you and me Tuo sama Jumala, joka rakastaa sinua ja minua. knows how to communicate Hän tietää, kuinka puhua meidän sydämellemme, when there's other things going on if we will but listen. kun meidän sisimmässämme tapahtuu jotain, kunhan me pysähdymme ja kuuntelemme. One other thing I've been learning among many things. Ja yksi asia vielä, mitä olen monen muun asian lisäksi oppinut. I used to be a part of a large Pentecostal church in America. Olin Amerikassa ennen vanhaan sellaisessa suuressa helluntaiseurakunnassa. And part
part of that congregation was involved in what is called the faith movement. Osa sitä seurakuntaa oli mukana tällaisessa uskon liikkeessä. You just have enough faith, you will be healed and Kunhan sinulla not on be sick. tarpeeksi You will be uskoa, wealthy. sinä paranet. Kunhan sinulla on tarpeeksi uskoa, et sairastu, sinulla on vaurautta. So I learned many ways to live this life of enough faith. Ja niinpä opin monia tapoja sille, mitä se tarkoittaa, että on riittävästi uskoa. But after some tragedies in my life and realized that kind of teaching did not Mutta muutaman elämääni kohdanneen tragedian vaikutuksesta opin näkemään, että se opetus ei pidä paikkaansa. God has been teaching me Jumala on opettanut minulle what Paul said. sitä, mitä Paavali sanoi. I have been crucified with Christ. Minut on ristiinnaulittu Kristuksen kanssa. I no longer live. En enää elä minä. The life I live in this body, Se elämä, mitä elän tässä I ruumiissa, live by faith in the elän Son of God. uskossa Jumalan poikaan. Whatever strength we have to get through difficult times Mitä voimaa meillä onkaan päästä vaikean hetken läpi, is given by the one who said, "My grace is sufficient." se annetaan meille häneltä, joka sanoo, minun armoni riittää sinulle. Minun voimani on täydellinen sinun heikkoudessasi. God bless you. Jumala, siunatkoon sinua. Thank you, Ani. Sydänsairautta kehossa, sydänsairautta yksilöissä, sydänsairautta Kristuksen ruumiissa seurakunnassa. Meidän on välttämätöntä nähdä, mikä on Jumalan tarkoitus. Mikä oli Jumalan tarkoitus alussa, luomisessa, kuinka syntiin lankeemus on vaikuttanut siihen, vääristänyt sitä, minkä Jumala tarkoitti. Jumala loi meidät yhteyteen itsensä kanssa, toinen toistemme kanssa. Jumala tarkoitti, että yhteys, sydämen yhteys meidän välillämme olisi turvallinen ja avoin. Ja silloin kun näin ei tapahdu, me tiedämme, että syntiin lankeemus on vääristänyt sitä yhteyttä. Jumala loi meidät lepäämään, hän loi meidät tarvitsemaan lepoa. Se, että meillä voi olla sydänten yhteys toinen toistemme kanssa, kun me olemme kireitä ja ärtyneitä ja kiireisiä, me emme pysty kohtaamaan sydämen tasolla sitä toista ihmistä. Meidän ajatuksemme pyörivät kaikkialla muualla, mitä pitäisi tehdä seuraavaksi ja niin edelleen. Meidät on luotu Jumalan kuvaksi, arvokkaaksi. Kannan raamatussani 2 intialaista seteliä. Jotkut teistä olette nähneet tämän aiemmin. Nämä on sieltä Aunehynyn työalueelta Intiasta, jossa Davidin kanssa olemme olleet opettamassa. Tässä on tällainen 10 rupiin seteli, jossa on Gandhin kuva. Tämä seteli on kaunis ja se on siisti. Ja sitten kannan raamatussani toista 10 rupiin seteliä, jossa siinäkin on Gandhin kuva, vesileima ja numero 10. Siis molemmissa näissä 2 setelissä on Gandhin kuva ja sama numero 10, mutta nämä on hyvin erinäköisiä. Tämä siisti seteli ja tämä rutistettu, likainen, saastainen seteli. Kysyin siellä Intiassa lapsilta, että jos minä menisin kauppaan ostamaan riisiä, saisinko enemmän riisiä tällä kauniilla setelillä? Ja aina tuli sama vastaus, et varmasti saa. No miksi en saa? Sen takia, että ne on molemmat yhtä arvokkaita. Ne on molemmat yhtä arvokkaita. Kerran eräs lapsi totesi, että no se riisikauppias ei välttämättä huoli tätä rumaa rahaa. Mutta sitten toinen lapsi totesi, että kyllä sen täytyy, kun siinä on se numero. Kyllä sen täytyy, kun se on samanarvoinen. Jumala alussa loi meidät yhtä arvokkaiksi. Hän löi meihin leimansa, jumalallisen leimansa, joka sanoi, että sinä olet minun. Jopa syntiin lankeemuksen jälkeen me luemme 1. Mooseksen kirjan luvusta 9, älä ota henkeä toiselta, sillä Jumalan kuvaksi hän loi ihmisen. Siis jopa syntiin lankeemuksen jälkeen Jumala sanoo, minun kuvani on ihmisessä, älä tee ihmiselle pahaa.
Meillä on seurakunnassa ihmisiä, joiden elämä näyttää tältä, kauniilta, sileältä ja siistiltä. Ja meillä on seurakunnassa ihmisiä, joiden elämä näyttää tältä. On lyöty, on satutettu, on rikottu, on liattu, on tehty vaikka mitä, on tallattu ja rypistetty. Ja tämä seteli uskoo, että minä en ole yhtä hyvä, minä en kelpaa. Minä en kelpaa Jumalalle enkä kelpaa ihmiselle sen tähden, mitä joku toinen on minulle tehnyt. Ja me usein heijastamme tuota peiliä toinen toisillemme, niin kuin Jaakobin kirjeessä, tule sinä tohtori Daleen tänne lavalle istumaan. Mukamas siisti tärkeämpi seteli kuin joku toinen. Ja pysy sinä siellä peräpenkissä, sinä kuka oletkaan. Me ihmisinä heijastamme sitä, mitä syntiin lankeemus vaikutti. Toinen on tärkeämpi kuin toinen, kun Jumalan näkökulmasta me olemme yhtä arvokkaita. Siellä Intiassa, kun me olimme Davidin kanssa, välillä tuntuu, että siellä on sydäntä särkevää ja taas leskiä, joita hyljitään seurakunnassa, orpolapsia, joilla ei ole ketään, kuka heitä rakastaisi. Meille oli Davidin kanssa pyydetty, että tulisimme jakamaan jotain yläasteen ja lukion ikäisille tytöille, jotka asuivat siellä orpokodilla, noin 100 tyttöä. Davidin kanssa me mietimme, että kuinka ihmeellä me kommunikoimme näille tytöille, että te olette rakkaita ja tärkeitä Jeesukselle. Ja siellä 40 asteen kuumuudessa mulla oli semmoinen pieni uuni, mikä veti. Siis sieltä tuli se kuumuus läpi. Se ei pitänyt sitä kuumuutta, mutta paistoin keksejä. Olin päättänyt, että paistan 200 keksiä. Ja niinpä mä paistoin niitä keksejä ja sitten kun me mentiin sinne orpokodille, me oltiin Davidin kanssa sovittu, että me halutaan henkilökohtaisesti antaa jokaiselle lapselle keksi ja katsoa heitä silmiin ja sanoa heille, että he on rakkaita ja tärkeitä. Yksi henkilökohtainen kohtaaminen. Siis se, mikä usein tapahtui Jeesuksen kanssa evankeliumeissa, lyhyt kohtaaminen, mutta siinä katsottiin silmiin ja jokin siinä katseessa kertoi, että sä oot rakas ja tärkeä. Davidin jonossa oli ollut joku sellainen tyttö, joka oli nähnyt, kun hänen äitinsä päälle heitettiin bensaa ja hänet oli poltettu elävältä. Ja se tyttö oli ollut niin pahasti satutettu ja traumatisoitunut, että kukaan ei saanut häneen yhteyttä. Sen yhden kohtaamisen jälkeen seuraavana päivänä hän oli piirtänyt yhdelle opettajalle kasvot, joissa vuoti kyyneleet niistä silmistä ja siinä luki, että auttakaa minua. Ei se tapahtunut sen takia, että meissä oli jotain ihmeellistä, mutta se ensimmäinen katse siihen, että joku oikeasti rakastaa ja sä oot tärkeä, se, että joku pysähtyy. Ja nyt Jeesus haluaa koskettaa sinua ja sanoa, että sä oot arvokas. Oletpa nähnyt mitä tahansa, onpa sulle tehty mitä tahansa, sä oot rakas Jeesukselle. Ja siis seurakunta, kun me ajatellaan hoitavaa seurakuntaa, hoitavia ihmissuhteita, sydämen yhteyttä, se, että me päivittäin valitaan katse, mikä kertoo, että vaikka sulle on tehty mitä, vaikka sinä uskot itsestäsi mitä tahansa, sä oot Jumalalle niin rakas, sä olet niin arvokas ja tärkeä Jeesukselle. Ja tässä on hoivan ydin. Meidät on luotu Jumalan kuvaksi. Meidät on luotu kunnioittamaan toinen toistamme sen takia, että joka ikisessä ihmisessä on Jumalan kuva. Kun minä lyön sinua, minä lyön Jeesusta, koska sinussa on se Jumalan kuva. Kun minä tallon sinua ja rutistan sinua näin, minä teen sen Jeesukselle. Meidän on pakko nähdä tuo. Tai me jatkamme toistemme tallomista, kun me koskemme toinen toisiimme, me koskemme johonkin sellaiseen, mikä kuuluu Jumalalle. Jumala asetti rajat jo ennen syntiin lankeemusta varjelemaan siltäkin, että me emme vain tallo toisiamme, satuta ja haavoita. Jumala tarkoitti meidät avoimeen yhteyteen, itsensä ja toinen toistemme kanssa yhteyteen, jossa ei ole häpeää. Ja siis tässähän se ympyrä sulkeutuu, jos me ajatellaan sitä, kun Jeesus sanoi, että totuus tekee teidät vapaaksi. Niin kauan kun me joudutaan peittelemään ja piilottelemaan syntiin lankeemuksen vaikutusten tähden, niin me emme voi parantua sisäisesti. Heti välittömästi syntiin lankeemuksen jälkeen tuli pelko
ja pelon myötä piilottelu. Siis Aadam ja Eeva piilottelivat, koska he pelkäsivät. Näin Aadam vastasi Jumalalle, kun Jumala kysyi, missä sinä olet. He halusivat verhota itsensä, mihin verhosivatkaan, koska he häpesivät. Siis 2. luvun viimeinen jae päättyy siihen, että he eivät kokeneet häpeää alastomanakaan. Ja välittömästi syntiin lankeamuksen jälkeen tuli tarve verhota itsensä, peitellä, koska koettiin häpeää. En kelpaa, minä en riitä. Ja niinpä sydämen yhteys särkyy, kun me tulemme toinen toistamme vastaan, peitellen, piilotellen, häveten, suorittaen jonkun roolin kanssa. Kun me kannamme syyllisyyttä tai syyttelemme toisiamme, taas sieltä syntiin lankeemuksesta, välitön seuraus, toisen syyttely, en ota vastuuta omasta elämästäni, Jumala sinun vikasi, Eevan vika, käärmeen vika, jonkun toisen vika. Niin kauan kuin me syyttelemme toista ihmistä, se on eri asia kuin totuuden kohtaaminen. Minä voin kohdata totuuden siitä, että joku satutti minua. Minä kohtaan sen totuuden. Mutta kun minä syytän sinua siitä, että sinä satutit minua, silloin minä itse asiassa sanon itselleni, että se on sinun syysi ja ellet sinä muutu, minä en voi parantua. Emme me voi muuttaa toista ihmistä. Me emme voi muuttaa kuin itsemme Jumalan avulla. Me emme voi muuttaa sitä toista ihmistä. Viha. Syntiin lankeemuksen jälkeen Jumalan kysymys Kainille, miksi olet vihainen? Ja kuinka usein tuo viha kumpuaa kivusta. Meitä on satutettu. Ja se sisimmän maaperä on kovettunut ja se on vihainen. Ja sieltä vihasta kasvaa katkeruuden juuri. Tai syntiin lankeemuksen jälkimaininkeina itsekeskeisyys. Sen Diotrefesin kaltainen itsekeskeisyys, että minun sanani on laki ja ole sinä hiljaa. Tai itsekeskeisyys, joka näkee vain omat vaikeutensa. Kukaan ei ole koskaan kärsinyt niin paljon kuin minä kärsin. Etkö sinä näe, kuinka paljon minä kärsin? Meistä tulee uhreja sen kautta, että meitä on satutettu. Meidän identiteettimme on uhrin identiteetti. Me emme kykene näkemään itseämme lapsena, koska se uhri-identiteetti on niin voimakas. Tai hylkääminen. Syntiin lankeemuksen seurauksena Aadam ja Eeva kokivat hylkäämisen. Kaikkea tätä on jatkunut syntiin lankeemuksesta tähän päivään. Kaikki tämä hajottaa sydämen yhteyttä meidän välillämme. Sydämen yhteys toinen toistemme kanssa. Jumala loi meidät tarvitsemaan toisiamme. Jumala loi meidät yhteyteen hänen kanssaan. Kaikki tämä syntiin lankeemuksen seurauksena rikkoo, vaurioittaa, haavoittaa sitä sydämen yhteyttä. No mikä tähän on vastaus? Mitä me teemme? Tämä viimeinen osio olisi voinut mennä monella eri tavalla, mutta päätin, että me katsomme tässä vain yhteen suuntaan, ja se on Jeesus. Kaikki, minkä tahdotte ihmisten teille tekevän, kaikki. Kuinka Jeesus kohtasi ihmisen sydämen yhteydessä? Tosiasia on se, että me petymme toiseen ihmiseen. Jos me asetamme toisen ihmisen rimaksi sille tai malliksi sille, kuinka kohdata sydämen yhteydessä, me vääjäämättä petymme. Ennemmin tai myöhemmin, vaikka ei tarkoiteta, niin me silti voimme pettyä, koska se toinen ei tehnyt jotain, mitä me tarvitsimme tai toivoimme, tai se toinen teki jotain, mikä satutti meitä. Me vääjäämättä petymme toinen toisimme. Ja tämän tähden halusin, että tässä lopussa me katsomme Jeesukseen, kuinka hän toimi, miten hän kohtasi ja rakensi sydämen yhteyttä.
Mikä Jeesuksen kohtaaminen puhuttelee sinua tänään? Kun mietit niitä kaikkia ihmisiä, joita Jeesus kohtasi siellä evankeliumeissa, mikä kohtaaminen erityisesti koskettaa sinua tänään? Mikä kohtaaminen, jossa Jeesus sydämen tasolla kohtasi jonkun toisen? Onko se Maria siellä haudalla itkemässä, kun hän on jäänyt yksin ja kaikki muut ovat menneet koteihinsa? Onko se joku surun kokemus, jossa sinä olet jäänyt yksin niin kuin Maria? Kukaan ei ehkä huomannut, että sinä jäit yksin, tai kukaan ei välittänyt, ja siellä sinä itket yksin. Ja Jeesus tulee. Ja taas Jeesus kysyy kysymyksen. Vaimo, mitä itket? Kyllä Jeesus tiesi, mitä Maria itki. Mutta taas Jeesus lähestyy kysymyksen kautta. Puhu minulle. Kerro minulle, mitä sinä itket. Vai onko se Jeesuksen kohtaaminen Pietarin kanssa? Kaiken sen jälkeen, mitä Pietari oli sanonut tai jättänyt sanomatta. Ja se, kuinka Jeesus kohtaa Pietarin. Mieti, mikä kohtaaminen koskettaa sinua tänään. Ja mikä siinä puhuu sinulle jotain siitä kaipauksesta, mikä sinulla on. Kun Jeesus kohtasi ihmisiä sydämen tasolla, minua puhuttelee niin valtavasti se, että yleensä niiden ihmisten elämä näytti tältä rikkinäiseltä seteliltä. He olivat niitä yhteiskunnan hylkiöitä, niitä yhteiskunnan arvottomia, niitä yhteiskunnan pieniä ja näkymättömiä ja satutettuja. Ja kuitenkin jokin Jeesuksessa oli niin erilaista, että he halusivat tulla lähelle. Jokin Jeesuksen olemuksessa ja katseessa kertoi, että sinun on turvallista tulla minua lähelle satutettuna, epäonnistuneena. Sinun on turvallista tulla tähän minun lähelleni. Ja se ihminen muuttui. Jokin hoiti sitä sydäntä sieltä syvältä. Mä oon sanonut tämän monta kertaa varmaan ja toivottavasti sanon niin kauan kuin elän. Ellei tämä ihminen uskalla tulla minua lähelle, ellei tämä ihminen uskalla tulla sinua lähelle, jokin meissä ei kohtaa niin kuin Jeesus kohtasi. Minun on itse pysähdyttävä sen äärelle ja kysyttävä, miksi tämä satutettu, rikottu, tallottu ihminen ei uskalla tulla minua lähelle, koska hän uskalsi tulla lähelle Jeesusta. Mitä hän pelkää minun läsnäolossani, mitä hän häpeää minun läsnäolossani niin paljon, että hän mieluummin vetäytyy eikä kohtaa. Kuinka sinä muuttuisit, jos sinä olisit tuossa kohtaamisessa Jeesuksen kanssa kasvotusten, miten se muuttaisi sinua? No miksi me emme sitten kohtaa Jeesusta? Mikä estää meitä tulemasta lähelle? Olemmeko me liian kiireisiä? Pelkäämmekö me, että me olemme tuottaneet Jeesukselle pettymyksen? Mikä estää meitä tulemasta lähelle häntä? Mitä sinä haluaisit sanoa Jeesukselle? Ja aivan yhtä tärkeä kysymys, mitä sinä haluaisit kuulla häneltä? Mitä sinä tänään haluaisit kuulla Jeesukselta? Minkä sanan, minkä lauseen, minkä kysymyksen? Painotan tätä, koska me voimme kohdata toinen toistamme sydämen yhteydessä Jumalan tarkoittamalla tavalla, vain kun me olemme ensin kohdanneet Jeesuksen sydämen yhteydessä Jumalan tarkoittamalla tavalla. No millä tavalla Jeesus sitten kohtasi? Katsotaan muutamia esimerkkejä. Siellä Johannes kirjoittaa 1. luvun jakeessa 14,
kuinka hän tuli täynnä armoa ja totuutta. Kuinka tuo armon ja totuuden tasapaino näkyy siinä, millä tavalla Jeesus kohtasi ihmistä. Kuinka tuo armon ja totuuden tasapaino näkyy siinä. Kuinka se heijastuu meissä. Kuinka me kohtaamme täynnä armoa ja totuutta. Kumpi puoli vaasta painaa enemmän, kun sinä kohtaat toista ihmistä, armo vai totuus? Molemmat yhtä tärkeitä, mutta kumpi puoli painaa enemmän? Kun mä ajattelen näitä ihmisiä, joita oli satutettu ja lyöty, joiden yli oli tallottu ja joille oli kerrottu, heijastettu, että sinä et riitä, et ole kyllin hyvä, et kelpaa. Armo. Mä ajattelen itseäni tänä setelinä. Ja sitä, kuinka omassa elämässäni tämä kuvaa omaa taustaani paremmin kuin tämä siisti ja kaunis seteli. Oman elämän, lapsuuden häpeä, pelossa eläminen päihteiden takia, ristiriidat kotona, turvattomuus. Kun ihminen on valmiiksi lyöty ja pelokas ja häpeää, ainoa asia, mikä saa sen ihmisen avaamaan sydäntään, on armon tuoma turva. Sinä olet turvassa tässä kohtaamisessa, koska minä en lyö sinua. Sinua on riittävästi lyöty, minä en sinua lyö. Minä en uskalla lyödä sinua, koska Jumala sanassaan on niin tarkka, älkää tuomitko, ettei teitä tuomittaisi. Jumala sanoo siinä kaikkein selkeimmän syyn minulle eräänä päivänä tulla tuomituksi, ja se on se, että minä tuomitsen sinut. Älkää tuomitko, ettei teitä tuomittaisi. Mutta kun armo katsoo silmiin, silloin rikkinäinen ihminen uskaltaa kohdata totuuden siitä, kuinka häntä on satutettu, mutta myös siitä, kuinka hän on satuttanut toisia. Molemmat puolet on aivan yhtä tärkeitä kohdata, jotta parannumme, kuinka minua on satutettu ja kuinka minä olen satuttanut toisia. Armon läsnäolo on välttämätön, että voin kohdata molemmat. Siis se, että minä voin kohdata totuuden, armo on välttämätöntä. Me emme muutoin kykene. Me vapisemme kuin haavan lehti siellä oman naamarimme takana ja esitämme olevamme jotain muuta. Mutta kun armo tulee vastaan, me tiedämme, että tässä kohtaa minä voin olla rehellinen. Me voimme kohdata totuuden itsestämme vain armon läsnäolossa. Ja voi miten arvokas ja välttämätön se on, koska Jeesus itse sanoi, ja taas painotan sitä, totuus tekee teidät vapaiksi. Mutta se vapauttava totuus, se nousee sieltä pinnan alta vain armon läsnäolossa. Mutta tässä on se, mikä on niin kaunista Jumalan armossa. Jumalan armo kohtaa meidät, jotta me voimme kohdata vapauttavan totuuden itsestämme. Ja kun me olemme kohdanneet sen totuuden itsestämme, Jumalan armo kohtaa meidät jälleen. Siis Jumalan armo kohtaa, jotta me voimme kohdata totuuden. Ja Jumalan armo kohtaa, kun me olemme kohdanneet totuuden, täynnä armoa ja totuutta, että meidän haavamme voi parantua. Kuinka Jeesus on kohdannut sinua, kun olet langennut? Kun sinä olet ollut rakkaudeten, kun sinä olet ollut kylmällä paikalla,
kuinka Jeesus on kohdannut sinua. Kun Pietari lankesi, Jeesus kysyi yhden ainoan kysymyksen. Rakastatko sinä minua? Jeesus ei muistuttanut Pietarin virheistä, ei pyytänyt Pietarilta lupausta siitä, että hän ei ikinä kiellä Jeesusta uudestaan. Jeesus kysyy vain, rakastatko sinä Pietari minua? Kun tuon kysymyksen ääreen pysähtyy, aivan niin kuin sellainen lasti putoaa harteilta. Tuo on se kaiken ydin yhteydessä ja kohtaamisessa. Rakastatko sinä minua? Me saatamme joskus puolisoina sanoa toisillemme asioita, mitkä satuttavat. Joskus emme tarkoita satuttaa, joskus tarkoitamme satuttaa. Mutta kun me tiedämme, että se pohjavire siellä on, että armastus rakastaa minua aivan varmasti, niin silloin minä tiedän, että tilanteessa, jossa me emme kohtaa, me emme kommunikoi, me satutamme toisiamme, mutta pohjavireenä siellä on rakkaus, mikä kestää ja pysyy. Jumalan pohjavireenä meille on rakkaus, mikä kestää ja pysyy. Mitä sinä olisit kysynyt Pietarilta? Jos sinä olisit ollut Jeesus siellä hiilivalkealla, kun Pietari oli langennut ja pettänyt Jeesuksen, minkä yhden kysymyksen sinä olisit kysynyt Pietarilta? Miten sinua on kohdeltu, kun sinä olet langennut? Miten sinut on kohdattu, kun sinä olet epäonnistunut? Miten sinut on otettu vastaan? Millä tavalla sinua on katsottu silmiin, kun sinä olet tehnyt haaksirikon? Tuo Paavalin lause on niin koskettava. Paavali sanoo, kuka on heikko, etten minä ole heikko? Kuka lankeaa, ettei se minua polttaisi? Voi kun meillä voisi olla tällainen asenne sydämen yhteydessä toinen toisiimme. Kuka on heikko, etten minä muista omaa heikkouttani? Ja koska minä muistan oman heikkouteni, minä en käsittele sinua kovin ottein. Kuka lankeaa, ettei se minua polttaisi? Voi kun se polttaisi täällä, kun toinen lankeaa. Se polttaisi kuin tuli, joka pakottaa yhteyteen, pakottaa rakastamaan, ettei se minuun sattuisi, kun sinä lankeat. Sydämen yhteyttä toinen toistemme kanssa. Ja kysymys, kuinka se vaikuttaa meihin seurakuntana, kuinka se vaikuttaa meihin yksilöuskovina, ellemme me anna sydämestämme anteeksi ja toivota langennutta tervetulleeksi takaisin. Ellemme me toivota epäonnistunutta ja kiusattua ja satutettua avoimin sydämin takaisin kotiin. Kuinka se vaikuttaa meihin, ellemme me tee tätä. Tämä oli Jeesuksen listalla ykkönen, että piti löytää kadonnut lammas, joka oli ollut laumassa jossain vaiheessa. Ja se piti lähteä hakemaan yön selkään takaisin kotiin. Me kaikki tunnemme jonkun, joka on jäänyt laumasta, on jäänyt kiinni ohdakkeisiin. Minkälainen palo meillä on sydämessämme siihen, että se eksynyt lammas pitää saada takaisin laumaan. Kuka lankeaa, ettei se minua polttaisi? Kuka on heikko, etten minä olisi heikko? Ja siis tässä tullaan taas kasvotusten sen totuuden kanssa itsestämme. Jos me kasvamme sellaiseen hengelliseen vahvuuteen, vääristyneeseen vahvuuteen, jossa me emme näe sitä, että me olemme heikkoja ja keskeneräisiä ja vajavaisia, niin me lyömme toisiamme. Yleensä ihminen, joka lyö toista, hän on kadottanut kosketuksen siihen, että hän on heikko, että hän on hauras, että hän on keskeneräinen.
Koska silloin kun ihminen aidosti tiedostaa sen, että hän on keskeneräinen, että häntä on haavoitettu, hän ei uskalla, ei halua lyödä toista. Ja itse asiassa mä tiedän, että tämä kuulostaa tosi nurinkuriselta. Mutta jotenkin hän, joka on niin kovettunut tai niin sen oman muurinsa takana, että hän on kadottanut yhteyden siihen omaan keskeneräisyytensä, omaan heikkouteensa, miten paljon hän tarvitsee meidän sääliämme, meidän laupeuttamme. Hän on eksyksissä. Hän on eksyksissä. Hän on kadottanut sen oman sisimpänsä. Oli hyvin koskettava tarina, minkä kuulin. Yhdysvalloissa 200 vuotta sitten Keskilännellä oli viljelijöitä. Ja sitten kun siellä tuli lumimyrskyä, niin saattoi käydä niin, että se lumimyrsky oli niin synkkä ja niin rankka, että se viljelijä, joka oli mennyt karjasuojaan aamulla matkan päähän sen oman pihansa poikki, hän eksyi matkalla kotiin ja kuoli omalle pihalleen, koska hän ei nähnyt, minne hän oli menossa. Hän kadotti oman itsensä omalla pihallaan. Ihminen, joka on niin kovettunut, on kadottanut itsensä omalla pihallaan. Hän ei ole kosketuksissa aidon oman itsensä kanssa. No mitä nuo viljelijät tekivät? Joku keksi, että otetaan pitkä köysi. Sidotaan se köyden toinen pää tuvan oven kahvaan. Ja kun kävellään sinne karjasuojaan, viedään se köyden toinen pää sinne karjasuojan oveen. Ja nyt ei haitanut kuinka synkkä myrsky tai millainen lumipyry. Nyt kun se viljelijä piti siitä köydestä kiinni, hän tiesi, että hän ei voi eksyä omalla pihallaan, oli se pyry millainen hyvänsä. Kun me pidämme kiinni siitä köydestä, minkä toinen pää on sidottu Jumalan valtaistuimelle, sinne armoistuimen eteen, se ei saa meitä eksymään omalla pihallamme, olipa siinä millainen myrsky meidän ympärillämme tahansa, sanoi kuka tahansa, mitä tahansa, kun me pidämme kiinni siitä, että me olemme Isä Jumalan rakkaita lapsia. Me emme voi eksyä omalle pihallemme. Itsessäni nousee usein ensimmäisenä viha sellaista ihmistä kohtaan, joka on kovaa. Mutta se viha ei auta. Siellä jossain sen kovan kuoren takana on eksynyt ihminen, joka on kadottanut tietoisuuden siitä, että hän on heikko, että hän on keskeneräinen, että hän tarvitsee toisia ja hän tarvitsee apua. Ja niinpä pyydän Jumalalta armoa, että näkisin jotain sinne muurin taakse. En voi häntä muuttaa, mutta voin rukoilla, että Jumala armahtaa niin, että jostain sieltä muurin säröstä paistaisi armon valo sinne sisään, että hän uskaltaa laskea sitä omaa naamiotaan, sitä omaa muuriaan ja tulla aitona ihmisenä yhteyteen, aidosti, aitona, ilman roolivaatteita yhteyteen. Me usein väsymme tällaisten tilanteiden ihmisten kanssa, jotka ovat kovettuneita tai rikkonaisia. Me haluamme auttaa, me haluamme tukea, meillä on myötätuntoa ja laupeutta ja lämpöä. Me haluamme olla empaattisia, mutta arjen todellisuus on usein se, että me yritämme, ja joskus käy niin, että me yritämme enemmän. Me haluamme heidän parantuvan enemmän kuin he itse haluavat parantua. Me yritämme pitää heitä väkisin jaloillaan, kun ehkä heidän tulisi pudota polvilleen ja löytää sen oman murtumisen kautta polku Jumalan Isän sydämelle.
kun me odotamme, ajattelemme, että minulla pitäisi olla vastaus sinulle ja sinulle ja sinulle, ja että minä olen se vastaus sinun ongelmiisi. En ole. Etkä sinä ole vastaus toisen ihmisen kipuun ja ongelmiin. Vain Jumala voi viime kädessä parantaa sydämen, mutta me olemme kanavia siinä. Matka myötätunnosta myötätunto uupumiseen, se kulkee usein sen kautta, että meitä riisutaan näkemään, että meidän ei ole tarkoitus parantaa jokaista. Me emme voi. Olen seurannut mun siskon tyttären lapsia, pieniä, jotka opettelee kävelemään. Ja vähän väliä ne kupsahtaa polvilleen ja vatsalleen ja vaikka millä tavalla ne kompuroi, mutta ne nousee uudestaan ylös. Ja siinä niille kasvaa sitä lihasvoimaa ja yritystä, kun ne kupsahtaa ja nousee ja kupsahtaa ja nousee. Joskus toisen ihmisen pitää antaa kupsahtaa. Jos minä pitelen väkisin toista ihmistä pystyssä, hän ei kykene ehkä koskaan seisomaan omilla jaloillaan. Ja jos minä otan itselleni tällaisen roolin, että minä yritän väkisin pelastaa sinut, viime kädessä koen syyllisyyttä, pettymystä, ahdistusta. Käytän tällaista kielikuvaa usein kuin kenen tontilla me toimimme. Ja tämä nousee sieltä puutarhasta. Siellä Aadamin ensimmäinen reaktio oli syyttää Jumalaa. Sinä annoit minulle tämän naisen, Jumala sinun syysi ja Jumala Eevan syy. Ja siinä Jumala sanoo Aadamille, Aadam sinun tonttisi, sinun valintasi, sinun vastuusi, sinun tunteesi, sinun tonttisi. Pidä sinä huolta omasta tontistasi. Eeva yrittää syyttää käärmettä ja Jumala sanoo, Eeva, sinun tonttisi, sinun valintasi, sinä otat vastuun omasta tontistasi. Siis se ihmisen syyttely, se ei saanut Jumalaa liikahtamaan ja miettimään, että niin, ehkä minussa oli syy, että sinä mokasit. Ei. Sinä otat omasta tontistasi vastuun. Ja kysymys, kenen tunne, kun meillä on kipeitä ihmissuhteita, kenen tunne, kenen reaktio? Kenen vastuu, kenen valinta, kenen seuraukset. Se, että ne rajat hämärtyy meidän välillä. Me siirrämme vastuuta toisen tontille tai me kannamme toisen tontin roskia ominamme. Me menemme haravoimaan toisen tontille, kun me koemme syyllisyyttä, että hänen tonttinsa lehdet on meidän vastuulla. Mutta siinä nyt ei ole kysymys siitä, kun Paavali sanoi, että kantakaa toinen toistenne kuormia. Kantakaa yhdessä toinen toistenne kuormia. Nyt mä puhun tilanteesta, jossa me yritämme ottaa vastuuta siitä toisen kuormasta itsellemme. Sinun kuormasi on minun vastuullani. Minä koen syyllisyyttä sinun valinnastasi ja se ei auta kumpaakaan osapuolta kasvamaan. Meidän jokaisen täytyy eräänä päivänä seistä Jumalan edessä vastuussa omasta tontistamme. Yksi sellainen koskettavin esimerkki tästä on ollut David telling them again about you. I know. I know stories. Ennen kuin me mentiin naimisiin Davidin kanssa, niin mä odotin, että koska tämä hurskas ja viisas ja kaikin tavoin ihan huippuihminen alkaa puhua minulle siitä, että vaimot on miehilleen alamaisia Jumalan sanan mukaan. Ja minä odotan, että hän ottaisi asian puheeksi, mutta sitten hän ei ota asiaa puheeksi. Ja jotenkin se mua häiritsi niin paljon, että miksi ei David puhu tästä mitään. Että mä sitten kun oltiin jo menty naimisiin, niin kysyn Davidilta, että no miksi sä et ole puhunut alamaisuudesta mitään. Ja mä olin varautunut tähän keskusteluun vaikka minkälaisin keinoin. Sitten David katsoi mua silmiin ja sanoi, että Ulla, että sinä päivänä kun minä katson Jeesusta kasvoista kasvoihin, hän kysyy minulta, rakastitko sinä Ullaa niin kuin minä rakastin seurakuntaa.
Sinä päivänä, kun minä katson Jeesusta kasvoista kasvoihin, Jeesus kysyy minulta, rakastitko sinä Ullaa niin kuin minä rakastin seurakuntaa? Se ei ollut vastaus, mitä minä odotin. Ja se vastaus sai minut tekemään parannusta, miettimään sitä, että mitä Jeesus kysyy minulta. Me ei olla edelleenkään puhuttu alamaisuudesta mitään meidän avioliitossa, mutta tuo keskustelu laittoi ne tontit järjestykseen, mikä kuuluu kenenkäkin tontille. Me ihmissuhteissa me haluaisimme siivota sen toisen tontin ensin. Me haluaisimme aloittaa sitä toisen vastuusta tai toisinpäin. Me kannamme omalla tontillamme vastuuta sitä toisesta. Davidin vastaus, kun minä eräänä päivänä katson Jeesusta kasvoista kasvoihin, hän pitää minua vastuussa tästä asiasta. Ja niinpä en edes yritä sanoa, että teen sen täydellisesti, mutta se on minun sydämeni halu, että minä rakastan Ullaa kuin Kristus rakasti seurakuntaa. Se, että me koemme empatiaa, se, että me välitämme, että me tulemme siihen tontin aidalle ja me puhumme toisillemme, meillä on myötätuntoa toinen toisiamme kohtaan. Se, että me yhdessä haravoimme, että me menemme auttamaan, se on eri asia kuin se, että me kannamme syyllisyyttä, rampauttavaa syyllisyyttä siitä toisen tontista. Saatteko te kiinni, mitä minä tällä tarkoitan? Siis molemmilla tonteilla se omistajuus. Se, että naapurilla on grilli päällä ja savut tulee minun silmiin, tai naapurin tontilta putoaa vaahteranlehdet minun pihalle. Minä hoidan sen. Siis meidän tonttimme vaikuttavat toinen toisiimme, mutta se ei tarkoita sitä, että minä menen ja hajotan sen grillin tai otan moottorisahan ja kaadan sen vaahteran. Vaan me pidämme huolta siitä omasta tontista ja hyväksymme, että se toisen tontti vaikuttaa meihin. Kenestä sinun pitäisi päästää irti? Onko joku ihminen, josta Jumala kutsuu sinua päästämään irti? Olet kantanut häntä vaikka kuinka kauan. Olet maanitellut, seisonut päälläsi, olet tehnyt vaikka mitä, että se toinen ihminen muuttuisi ja se ei muutu. Ja Jumala puhuu sinulle, että kuule, minä siellä luomisessa annoin vapaan tahdon ja se vapaa tahto pitää sisällään sen, että ihmisellä itsellään on viimeinen sana siitä, haluaako hän muuttua vai ei. Sinä voit viedä hevosen sinne lähteelle, lammikolle juomaan, mutta et voi väkisin painaa sen hevosen pääntä veteen. Ja vaikka painaisitkin, niin se ei tarkoita, että se hevonen juo. Pyytääkö Jumala sinua päästämään irti? Että voisit kokea lepoa. Lepoa läsnäolossa tavalla, jolla Jeesus oli kiireetön ja paineeton. Jeesusta puristettiin, oli ihmishälinää, oli vaikka mitä vaatimusta, mutta jotenkin Jeesus kykeni katsomaan silmiin sitä ihmistä, keskittymään sinuun. Painajaisen kännykät, ne värisee. Ja sieltä tulee vaikka minkälaista viestiä ja vaikka mitkä äänet ja hälinä siinä ympärillä. Me ollaan ihmissuhteissa niin kuin me ollaan televisiokanavan kanssa. Ei se ole tärkeintä, mitä on tällä kanavalla. Me halutaan nähdä, että mitä on muilla kanavilla. Ihmissuhteissa sama asia. Me usein keskitytään, että ketäs muita täällä on. Niin sinä nyt oot siinä ja mä puhun sinun kanssa, mutta ketäs muita täällä on, joiden kanssa mä voisin puhua. Ja niinpä me emme keskity siihen ihmiseen, jonka kanssa me olemme kasvatusten. Jeesus keskittyi. Jeesus keskittyi. Kuinka me voisimme olla aidosti läsnä? Kun moni asia yrittää viedä meidän huomiomme, kuinka me voisimme olla läsnä. Me luemme Jeesuksesta kerta toisensa jälkeen, kun Jeesus sanoi, että Isä näyttää minulle kaiken. Isä näyttää, kuinka puhua, mitä sanoa, mitä tehdä. Kun me olemme puristuksessa ja monelta suunnalta vaaditaan ja pyydetään ja odotetaan, Isä,
mitä sinä minulle haluat näyttää tässä? Jeesus tiesi, koska pysähtyä. Jairuksen tytär on kuolemassa ja hän pysähtyy verenjuoksua sairastavan naisen kohdalle. Inhimillisesti ei mitään järkeä, mutta nyt isä puhui, pysähdy poika. Tämä on nyt tärkeämpää, että pysähdyt. Ja tämä verenjuoksua sairastava nainen, vaikka hän oli jo parantunut, siis eihän Jeesuksen inhimillisesti tarvinnut pysähtyä, nainen on terve, mutta nainen täytyi palauttaa osaksi sitä yhteisöä. Tälle naiselle täytyi sanoa, tyttäreni, ainut kerta evankeliumeissa, kun Jeesus sanoo, tyttäreni. Jeesus oli läsnä. Millä tavalla läsnäolo on hoitanut sinua? Se, että joku on sinulle läsnä. Se, että Jumala on sinulle läsnä. Millä tavalla sinä olet läsnä Jumalalle? Kovakin maaperä voi pehmentyä, särkynyt sydän voi parantua, kun me valitsemme sydänten yhteyden. Ja sitten loppuun muutamia kysymyksiä. Ihan sinne kotimatkalle. Kuvaile yksi tärkeä muisto mukana olosta seurakunnan toiminnassa ja siinä koetusta kohtaamisesta ja yhteydestä. Mikä siinä oli merkityksellistä? Millaisia vahvuuksia näet seurakunnassa tapahtuvassa kohtaamisissa? Millaisia haasteita näet tavassa, jolla seurakunnassa kohdataan tai ei kohdata? Kuinka ihmissuhdeongelmat vaikuttavat sydämen yhteyteen seurakunnassa? Millaiset tekijät vaikuttavat vetäytymistä seurakuntayhteydestä, aidosta kohtaamisesta? Miksi seurakuntayhteys menettää merkitystään? Millaista kohtaamista ja sydämen yhteyttä sinä kaipaat seurakunnan keskellä? Entä kuinka voisit olla mukana rakentamassa tuollaista yhteyttä, vahvistamassa sydänten kohtaamista? Kuinka seurakunta voisi olla hoitavampi, kohtaavampi perhe särkyneessä maailmassa? Haluan antaa teille muutaman minuutin tässä vetää henkeä tai puhua Jumalalle tai puhua vieruskaverille. Ja sitten niin kuin oli puhetta, on kahvia ja on rukouspalvelua. Mutta jutelkaa hetki itsenne Jumalan tai vieruskaverin kanssa, niin jatketaan 5 minuutin päästä kahvilla.